Goedemorgen, we gaan zo meteen weer naar school. Het is vandaag maandag, laatste weekje. Maar kijk even hoe betoverend dit eruit ziet. Dit is toch prachtig? Zo wil ik iedere ochtend wel wakker worden. Oké, ik sta even buiten. Ik heb even een schoenenchange gedaan. Want ik had van die Ux gekocht met van die hoge zolen. Die is kapot. Dus die kan ik ook weer achterlaten. Mooi, 20 euro verspeeld. Maar goed. Ik vind het nog een beetje raar om met deze camera in de klas te filmen. Met mijn telefoon vind ik dat wat normaler. Maar tot nu toe valt het nog niet echt wat te filmen. Dus we gaan zien wat de dag verder brengt. Oké, er is even een kleine planswijziging. Ik ga niet dief spelen. Dat omdat we met een andere opdracht ook bezig waren. En ik nog een call had met mijn docent. Dus niet vanaf het begin bij de casus aanwezig kon zijn. Ik heb er wel weer 2 gefilmd. Er moeten nog 5 mensen die gaan dat donderdag doen. Dus dat zal ik dan ook wel weer filmen. Ik zal even proberen goede uitleg bij de casus te zetten en even wat langer. Dat jullie het goed kunnen lezen. En voor morgen is nog niet zo goed duidelijk wat we gaan doen. Of wat ik ga doen. Want zij hebben lessen als in wiskunde, rekenen, al dat soort dingen. Ja, daar hoef ik natuurlijk niet bij aanwezig te zijn. Dus we gaan sowieso morgen even mijn laatste papieren ondertekenen. En daarna weet ik niet wat we gaan doen. Of wat ik ga doen. Blijft gek om hier met de camera te staan. Dus dat is het plan. En kijk hoe mooi het zonnetje nu schijnt. Oeh, met die sneeuw. Is echt prachtig. Tosiaan, niistä kaupoista vielä sen verran, että kun saadaan allekirjoittua ne, niin se olisi niin sillä selvä, että saadaan se... Me ollaan puhuttu Eetun kanssa tästä, että 65 000 olisi semmoinen niin optimaalinen. Toki sitä voi vähän tinkiä ja ei se ole niin justi, että sitä saadaan kyllä tingittyä. Kukas vittu saa? Tapahtuu, patuin tarkastaa tämä vaikka. Siis tehdään kauppa, siis sanonut saatana, kauppoja tehdään tuosta, siis hän on Alkon myyjä, siis esimies, anteeksi kauheasti, meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani. Ranskassa tosiaan sitä punaviiniä saataisiin ehkä helpoiten, mutta siis valkoviini ja Riesling on meillä kyllä ehdoton niin lemppari ollut ja se yleensä niin kuin on toiminut näin Suomessa. Ketä ne? Ketä te olette? Siis mä oon työntekijä. Työntekijä. Sä oot varmaan ollut kesähessu, kun mä en oo täällä ennen nähnyt, että voit Eetulla tarkistaa. Tosiaan sä oot varmaan mitä Eetu on nähnytkään. Eetuhan on, se on tällä hetkellä Saikulla välillä puolittuvan takia, mutta ei se on niin justiin. Sen kanssa pystyy olla yhteydessä, jos tulee jotain ongelmia. Voit olla myös suoraan niin minulle, että aika lailla, jos Eetun kanssa olet yhteydessä, niin ihan ohjaa sitten minulle, jos tulee jotain ongelmia. Eetu on ihan mukava mies, harmi, että hän on Saikulla. Tässä on meidän vanha kuva.
työporukasta. Ulla valitettavasti menehtyi. Perustyöntekijöitä, mikä on niinku teidän niinku rooli tässä työssä? Siis mä oon myyjä. Sä oot myyjä, okei. Ja nyt sä Asiakas. Me tehdään siis 65 000 euron kauppaa, että sä et tienaa vuodessa sitä summaa sillä nyksillä kun oot. Siellä muuten on toimistossa pullaa raittolaittoa, että kannattaa käydä kattoo. Tosiaan, kun täydät nuo tiedot, niin otetaan näistä kopioja. Sitten se laitetaan eteenpäin. Mä pistän Eetulle todellista viestiä. On hyvä ollut onnistunut. Jonni kuitenkin pitkäaikainen yhteistyökumppani halkotupakkia. Ei kiitos, mä oon polttanut tupakkaa. Joo. Sitten mennään jatkamaan. Joo. No, ei kai siinä. Ja tosiaan se kuljetaan rahtialuksella Suomeen. Työs niin me halutaan. Joo, olisin tyytyväinen, jos et voitais tupakkaa sisällä. Mutta kumminkin on, mitä täällä hommaatte? Siis me tehdään viinikauppaa. Sä varmaan tiedä missä sä oot töissä. Juu, joku tää etunahka, en minä muista. Joo, kohdin mitä sä tiedät. Onko teillä jotakin henkareita näyttää sitten todistukseksi? No näitä kesähessä on vähän tommosia, anteeksi ihan hirveästi. Ei mitään. Ymmärrän kyllä. Itsekin vuonna 1995 olin kesätöissä ja olin semmoinenkin saatanan torkaa tolleen. Joo, Jeesus. Nääkö ihan varmasti? Joo. Tossa on mun lastenkuvat. Mitä muuta sä haluat tietää? Joo, Onko sulla? Mä oon asiakas. Ota asiakas. Joo. niin tosiaan, ne kuljetaan rahtialuksella Suomeen. Ja ne on optimaaliset 8 asteen lämpötilassa, että ne varmasti pysyy hyvänä. Ja ikinä meillä ei ole ollut tapana, että on hajonnut viinipulloja. Ja Niin, saatteko te olla täällä? siis mä oon työaikana. Siis tää on mun työ. Siis herra jumala, tuossa toimisto-ovessakin lukee Alli. On näin. Kai sä nyt tiedät kuka mä oon. Kun täällä kuitenkin kieltä joka ilta. Mitä? Aivot käy vähintään. Joo, mä tiedän, että on maanantai. Sen jotkut muut tienaa. Saatko sitä rahtialuksella kuljettaa? Se on se meidän Tuomo. Tuomo on ihan sikakiva. Tuomo on tosi hyvä kuski. Siellä on Joku se saa aloittaa seisoo. Voisi varmistaa sitä. Joo, tosiaan. Ja sitten, no Tuomolla on sellainen viikinkihattu totta kai ihan periaatteen takia päässä. Me ollaan sen silleen sanottu, että Tuomo sä et tule ilman. Ohjelmateesta löytyy. Joo, se menee sieltä Norjan alta. Toimitusjohtajana joku, joka voisi ottaa keskellä yötä, jos jotain tapahtuu. Ja sieltä se tulee tässä se meidän paikka, missä me säilytään. Täällä on se viinipulloja. Kuten näet, että siellä on Mitä nyt se sitten varmistaa? Joo, eli se varmistaa, saako työntekijä mikä sen pullo. tiedon. Näette sen pään alla. Joo, eli työntekijät saa tehdä ylitöitä, kyllä, eikö? Joo. Ja ne saa tehdä niin paljon ylitöitä kuin ne haluaa, mutta niillä ei saa olla virka-ajan ulkopuolella vieraita. Okei. Ei ole mikään Jatka norjan toimintaa. Tosiaan kuule semmonen homma, että sä oot ylitöissä näköjään, siinä ei mitään. Joo, ei ongelmaa. mitään. Tee sinäkin vaan työssä, että kun me jatketaan tässä nyt 65 000 euroa, siis herra jumala kauppoja, että luulis nyt Tuomasen tallaajakin taivavan, että sä et edes tienaa sitä summaa vuodessa. Taivaan kyllä, mutta se on semmonen No se on hyvä tietää, että oot itsekin köyhä. Asiakas. Antaa vaihtaa alaa. Asiakkaalle ei ole lupaa olla täällä Anteeksi. sen työajan jälkeen. Kun täytät nuo tiedot, niin otan se kopio. Ne on menee kaupat kesken. Me menee nyt varttia. Sä et saa nähdä näitä henkilötietoja, no Alkon. Valitettavasti mä joudun sitten poistamaan, että täällä ei saa olla sen työajan jälkeen. Ei, oota, mä kaivan Kaupat Teet sen kesken. bisneksen joku toinen päivä. Meillä on kauppa. Meillä Mä on- oon Tampereelta asti tänään tullut Siis tänne. meillä venähti Se ei, tämä kauppa. se ei ole mun juttu, missä te olette tullut tänne. No ei oo. Säkin voisit Mä- mennä sen toimistolle takaisin, kun kuitenkin sulla... Sääntö joutuu jo noudattamaan joka tapauksessa. Joo, pyytäkää tänne se parempi vakkari, se on paljon parempi. Tosiaan siinä näkyy sitten laivan numero ja sitten se viinierä. Muistuisitko Se on vuoden- ystävällisesti? Se on vuoden 2010, että se on Joudun sellainen käyttämään vuosierä. voimakkeita. Se on tähän mennessä ollut kaikista paras. Siitä on tosi paljon tykätty. Ja Rieslingia voidaan kyllä niin kuin, lähettää enemmän ja sitä voidaan vähän tinkiäkin. Ei hyvä, pistetään poikki tähän. Hyvä. Eli onko se kauhean täytyy poistaa? Ole hyvä Kaupas kesken. Tuosta lähdetään ovesta ulos. Kaupas. Kiitos, mennään sinne päin. Saatana! No, eli älä anna vaihtoehtoja. Äläkä pyydä. Voisitko? Ei.
Sä voit kerran sitä, että voisiko lähteä tuossa. Eikä mua tarvitse editellä. Se toimii, teitittely toimii yllättävän usein. Okei, sen verran, että se Iltaa, piirivartija. morjesta. Tee kierros vaan ja me hoidetaan homma. Tuossa näkyy se tila, missä ne on siellä Oletteko oppilaana. te niin aivan luvallisesti täällä? No mä oon töissä ja kävelin tuosta mun toimistoon. Kenen luvalla? Eetun. Kukas tää Eetu? Eikö sun mielestä tietää, kuka on Eetu? Sä oot töissä täällä kohteella. Niin on. Niin optimaalinen 8 asteen lämpötilassa ja ne, siis meillä ei ole kiertaakaan yhtäkään pulloa kuljetuksen aikana hajonnut, että se on sitten Suomen puolella kun on jo niin kuin itse kuljettu, niin on monesti sitten siinä säilynyt. Meillä on todella vastuullinen toiminta niistä. Jollain rättialustalla tulee. Joo, ne tulee sitten sillä. Kun allekirjoitetaan ne kauppakirjat, niin se on sitten asia sillä selvä. Puhutaan 65 000. Miten se niinku tehdään? No eikö se tullut jo selvästä viiniä tuossa Tehdään kaupassa? kauppoja. Onko aivan luvallisia kauppoja vai? Ootko se joku rikostutkija? No en oo, mutta mun pitää tää niinku tarkistaa. Ja oletan, että Kaikki sinä, aivan oikein. minä oletan, että sinä hänet tunnistat ja tuossa on Eetu. Oletan, että tunnistat Eetu. Tosiaan, sä et varmaan et oo itse kasvatuksen tavannutkaan, että tässä on Eetu. Joo. Onko tää Eetu nyt niinku tän paikan omistaja? Kyllä, oletan, että ihan kohdeperehdytyksessä on varmaan asia käyty läpi. Tässä on meidän työporukka aikanaan. Ulla valitettavasti pari kesää sitten menehtyi syöpään. Tuossa näkyy Eetu, Ulla, Tai ja minä. Ja Mitä se on? Mä oon Evelina. Rantala Aliina. Päivi. Ei Jeesus näitä kesätyöntekijöitä. Minkäs bisneksen puolesta? Oman, siis Herran Jumala. Tässä firma piikkiin teen töitä. Tässä on Alkon omistaja. Omistaa Minulla on 372 myymälää pitkin Suomea. Minkä takia te ootte täällä 7 illalla? koska kaupat valitettavasti venyi, koska hän lähti Tampereelta asti tänne tulemaan, niin kaupoilta valitettavasti hiomaan vähän myöhemmin. Tuon täytä, puhutaan avattelaa 65 000, että siitä sitten on todella mukava saada taas näitä vakituisia yhteistyökumppaneita, varsin pitkäaikaisia. Että se on todella mukava. Mistä tämä viini tuli? Ranskasta. Se on meidän, tällä hetkellä me tuotetaan sieltä Rieslingiä, se on tällä hetkellä kaikista suosituin. Ja punaviini on toinen tykätty. Valkoviini on meidän tällä hetkellä ehkä eniten suomalaisilla myös. Et se on se Riesling ja valkoviini. Joo. Ja ne Joo. Tuossa näkyy meidän viinit tuotanto, eli se menee muutajan kautta pulloon. Eli tuossa näkyy meidän... Joo, tuotaanko teillä näyttää jotakin paperia? Persettä voin kyllä sinulle näyttää sen jälkeen. Ei, kun jotakin oikein paperia, mikä tekee auttaa täällä. Minun perseni voi maalata myös paperiin. Se on karo. Ei, kun näytätte nyt. Teillä pitää olla joku luvat. Mä oon uusi täällä, niin mä en tunne teitä. Pitää jo sanoa Raikulle Sen on persettä näköinen. paremmin, että meilläkin kohdeesimiehenä on se ihan Jukka. Ja Älä se- saa kuvaana! Siinä lukee nyt sitten Eetun nahka. Esiin. Joo. Tää sulta kans. Kohteellisuukseen. Mä oon asiakkaana vaan täällä. Alkon. Joo, mutta sulta esiin. kans. No, Millä näytä oma Alkon paperissa, niin eikö se riitä? Näytä, kato. Näytät Vai joku teilläkin on paperi. Se voi tietää. Anteeksi, on hirveästi nämä kesätyöntekijät on vähän tämmöisiä. Mutta oletan, että lähdetään jälkeen, niin saadaan hoidettua ne kaupat loppuun, kun sä et tienaa, Joo, kiitoksia. et tienaa edes tätä 30 000 kuussa. Me sun Kelan tuetkin maksetaan näistä veroista. Joo, varmaan maksetaan, mutta mä en nyt aivan usko, että saatte täällä olla. Että No mistähän sä näin häättelet mulla työajalla? Ja kun mulla ei ole tullut tietoa, että täällä pitäisi olla ketään tähän aikaan. Mä teen aika lailla ylityötä joka helvetin päivä, että näyttää huomattavasti siltä. No joo, mutta siitä Soita Raikulle, Raikku antaa Eikä sulle tietojeni tukea. mukaan vartijoille ilmoiteta siitä, että jos joku on täällä erityisenä päivänä. Voit tähän valita itse kelloaikaan. siellä. Jos se on täällä yleistä. että Eetu on tällä hetkellä Saikulla, että voit hänelle soitella. Niin Joo, no siitä... Eetu ei varmaan kyllä vastaa mulle. Eetu Mä vastaa. vastaa sille soittelemaan, mutta Luuletko sä, että Eetu ei vastaa? Eetu Eetu vastaa 95 vuotta. Joo. Oi vittu. Eetu.
Eetu oli melkein haudassa ja Eetu Oikein mukava tyyppi, mutta Muistatko silloin kun teidän pitäisi päivystystä nyt niinku soiteltiin? kertoa mulle mitä varten te niinku oikeesti ootte. Siis Mene kauppaan saatana, etkö sä nyt käsitä? Mä ymmärrän mikä se käsitä, ongelma. mutta niin... No mitä sä nyt kyselet sitten? Niitä jotenkin Anteeksi paperia ihan hirveästi. Ei nää ei todellakaan kuulu nää paperit teille. Sä et saa tietää Alkon papereista täällä. Kun me tehdään kauppaa 65 000, se ei kuulu sulle sitä hintaa. Anteeksi. Liikesalaisuus. Sä saat sen tiedon saatana. Kauhea, anteeksi. Tää on ihan hirveä, eihän tästä nyt Nyt kun tuu. sä soitat sinne Eetulle, Saadaan ne kaupat tehtyä, niinkö? Voidaan Eetin kanssa sopia jotain korvausta tästä välikeskeytyksistä, että saadaan. Eikö se hinta olisi 5 tonnia? hirveän ulkopuolella ei saa olla. No nyt kun kysyin, niin vähän sitä verran kierrellä, niin eikö se sen kautta mene. Mä kilta Eetulle, että kyllä se oikeesti suu. Joo, ja monta pulla tässä Lahtissa oli. No okei, mä en Väliin saa. Joo, litraa. Joo, Vielä tuolla. Eetu vastasi mulle ja sä oot pitänyt nyt lähteä, että ei saa työajan puolella olla vierani ollenkaan. Sä oot vieras. Sä oot täällä Mikä töissä. sinähän on vieras? Sä oot vieras. Ei kun mäkin olen Joo, täällä tsup töissä. tsup. No niin. Mä oon täällä töissä. Tsup, tsup. Sun pitäis nyt lähteä. Niin, sä teet omat työs, me tehdään omamme. Yhtä lailla näistäkin verorahoista sitten, paitsi me ei niitä veroja nyt kierretään, Joo, mutta mulla tulee on- sinunkin opintotuet, että mulla on toivottavasti sano- mamma maksaa hyvin. Mulle on sanottu, että täällä saa olla työajan ulkopuolella. Me kierretään kauppaa 65 Joo, mulla on 000. sen kuullut jo. 5 000. Kauppaa. Ja käsitkö kuinka paljon tuossa on rahaa kyseessä? Joo, Sä mua et oo se ei ikinä oikeastaan nähnyt nyt semmoista. kiinnosta, eikä nuo teidän kauppakirjakkaan, mutta tuolla on niinku ovi, että siinä Jos vaiheessa. sä haluat nähdä meidän papereita. Yritit näitä Joo, nyrkkiä. halusin. Varmaan se Mä ajattelee otan- myydä meidän tietoja. Täällä on ovi sulle, Pitää olla aikaa. Kannattaako saatella vai menkö itse? Ai mä ajattelen, että mä menen Pitää kaupasta kaikilla läpi. ilmoittaa, että kannattaa olla tarkempi, että tekee ihan työntekijöiden kanssa. Nyt Mä veen mun raketti. Niin, Tahtooko saatella vai menkö itse? no niin, Mikki Hiiri. Sä oot minun toimistossa. On vakuuttavaa. Kun mä niinku ymmärrän, että Saanko mä poistet sitten toimistoon. Mikset, jos Mä käyn ottaa tästä kopioon, niin pieni hetki. Joo. Tää on hoidettu. Joo, silloin aikaa kun tuonne lähti, niin säkin voisit lähteä. Sieltä saatiin 2 kappaletta. Eikö aivan oikeasti? Tää kopio jää sulle ja Mä puhun alkuperäiselle. sulle nyt, niin silloin yleensä kuunnellaan. Sä tulet meidän toimisto. Niin, mutta kun mä oon täällä töissä, mulle on sanottu kuka täällä saa olla. Siis se on ihanaa, että on pitkä. Eiköhän me lähdetä. Lähdekö itse vai otanko kiinni? Voisit mä tulla teidän joulun? Joo. Kimppuna. Lähdemme. Siis mä en ymmärrä, miten sä tulet tänne tilaa toista. Siis Okei, hyvä. Hallo, weer opnieuw. Het is inmiddels 4:30. Ik heb even een powernapje gedaan. Waarom ik zo moe ben, geen idee. Want... Hallo. Want ik heb gisteren niks gedaan en ook veel geslapen, dus... Ja, geen idee waarom ik zo moe ben. Ik ga even naar buiten. En dan ga ik over een uurtje ga ik eten. Dus dan ga ik jullie dan wel weer in meenemen. Want anders heb ik helemaal niks gefilmd vandaag. Nog even wat meer van de rotzooi hier opruimen. En ja, niks doen weer. Zo, dat is de planning. Oké, ik zit nu weer in het restaurant om te eten, maar ik weet niet wat ik wil eten. Of dat ik weer gewoon voor de steak ga. Dus ze hebben in ieder geval genoeg dingen. Dus. Lastige keuze. Kijk even wat voor glazen ze hebben voor de cola. Het is echt 50 centiliter of zo. Damn. Ik heb een filmpje aan staan.
Nog steeds geen eten. Maar komt eraan. En het eten is er. Lekker. Nou, ik heb weer gegeten. Ik sta weer te roken. Ja, na het eten is rooktijd. En dan ga ik zo weer naar de kamer. Wat ga ik doen? Ik ga even douchen. En YouTube kijken. Serie kijken. En slapen. En dan morgen om 8 uur weer op school zijn. Dan ga ik de formulieren laten tekenen door mijn stagebegeleider. Dat ik hier officieel geweest ben en zo. En dan is het even verder kijken wat ik ga doen. Volgens mij heb ik dat al wel gezegd. Maar de volwassen studenten die zijn aan het werk. Op maandag, dinsdag, woensdag uit mijn hoofd. En op dinsdag hebben de eerstejaars normale lessen. Dus ja, daar kan ik niet echt bij zitten, want dat wordt ook allemaal in het Fins gegeven, wat logisch is. En ja, daar heb ik niet zoveel aan, want wat is het verschil tussen wiskunde hier en wiskunde in Nederland? Bij wijze van. Dus ik denk dat ik morgen heel vroeg vrij ben. Maar dat is nog even afwachten. Dus voor nu, wel trusten. Oké, ik had de video eigenlijk al afgesloten. Maar ik denk dat ik het noordlicht weer zie vanuit mijn raam. Dus we gaan even naar buiten. Om te kijken of we het kunnen. Of het inderdaad dat is. Oké, nu moet ik oppassen dat ik niet op mijn bek ga.